Jos ajatellaan, että mitä on tämän pro-pedagogikoulutuksen aikana saanut, niin tavallaan itsevarmuutta ja luottamusta siihen, että on oikealla polulla. Ja toisaalta työyhteisön kollegoita, eli aikaisemmin tein sitä itekseni ja yrityksen ja erehdyksen kautta, ja nyt vallankin matikisti siipi on runsain mitoin lähtenyt hankkeeseen mukaan, että aina siellä sitten on sitä jaettavaa. Ja minun mielestä lisääntynyttä yhteistyötä, jakamista ja myös niin, että ei ole vain oman koulun ja oman kunnan sisällä, vaan esimerkiksi sitten Facebook eri ryhmiä tarjoaa, jossa pystyy näitä jakamaan. Mutta tämän, jos mä ajattelen ihan konkreettisia asioita, mitä tämän niin kun koulutuksen aikana olen tehnyt, niin aina vain entistä näkyvämmäksi sen, että mitä tavoitetasoja on, millä keinoin mihinkin maaliin pyritään, vaikka niitä väitelauseita, osaanko tuon tai tämän tai sen, että avaa oppilaalle sitä prosessia, että yrittää entistä niin kun konkreettisemmin tarjoilla oppilaille sitä oppimisen omistajuutta. Minusta tuntuu siltä, että yritän ainakin mielestäni valmentaa opiskelijoitani elämää varten. Eli pyritään siihen, että tavallaan asioissa olisi muitakin ulottuvuuksia kuin vain se ylioppilaskirjoituksen näkökulma tai kurssikokeen näkökulma tai joku arvosana. Että jollain tavalla semmoista mukavaa pöhinää on luokassa. Että eri tavalla ihmiset tekevät ja erilaisissa kokoonpanoissa ja ohjautuvat itse niihin kokoonpanoihin. Tämän teen yksin tuon kanssa, nyt voi mennä käytävään tai kirjastoon tai johonkin muuhun tilaan. Että semmoista tietynlaista väljyyttä, rentoutta, hyvää mieltä, yhteisöllisyyttä on tullut lisää. Ensimmäinen haaste, joka tuntuu niin kuin siltä, että se pikkuhiljaa hellittää, niin on nimenomaan se aikapula. Että Marika tuossa keskustelussa, mitä ette kuulleet, niin viittasi siihen, että toisilla on kiire ja hänellä ei enää ole. Että tavallaan semmoinen tietynlainen, kun luottaa opiskelijaan ja luottaa siihen, että toimii se juttu, mitä ollaan kokeiltu, niin se antaa väljyyttä. Ei tarvitse kaikkien käydä samoja pilkkusääntöjä tai yhdyssanoja yhtä aikaa, vaan jokainen harjoittelee tarvittaessa ja niitä kielenhuollon asioita, mitä haluaa tai kokee tarvitsevansa. Että jollain lailla semmoista rentoutta. Pienin askelin voi aloittaa, suurin askelinkin voi aloittaa, että voi hypätä suoraan sinne kympistä. Että kaikki on mahdollista ja aina kannattaa kokeilla. Että ei, uskallus ei ole pahasta. Tietenkin sillä tavalla on hankala ajatella, että mikä eroaa niin kuin yläkoulun ja lukion välillä, mutta jotenkin mä oon itse kokenut sen, että mä oon tarvinnut tätä yksilöllistämistä eriyttämisen välineenä. Lukiossakin on monen tasoisia oppijoita, niin kuin on varmasti perusopetuksessakin, mutta että lukiossakin tarvitaan sitä, että voi eriyttää sinne alaspäin ja voi eriyttää sitten ylöspäin. Ja tällä hetkellä meidän koulussa varmaan suurempi haaste on se, että miten saadaan ne, ettei tule sitä semmoista kyllästymisen ja tylsän vaihetta kenellekään, että voi sinne ylöspäinkin jakaa niitä mielekkäitä tehtäviä. No se on tietenkin hyvin moninäköinen, aiheesta riippuu, että jos ajatellaan sitä, että on joku semmoinen, jota tehdään aivan niin kuin omaan tahtiin, niin sitten tietenkin luokassa on mahdollisimman vähän väkeä. Että he tietävät, että minä olen siellä ja siellä voi tulla kysymään ja sitten muuten rantautuvat kuka minnekin. Ja tosiaan on villasukkia ja karkkipusseja ja musiikkikuulokkeita ja mitä kukainenkin sen omaan työtilansa luomiseen ja tunnetilansa luomiseen tarvitsee. Mutta sitten hyviä hetkiä on myös just tämmöiset, että opiskelijat on tehneet yhteistyöllä jonkun kiva blogin tai jotain uutta, tuoretta, erinäköistä, nuorten näköistä, jota ei ole osannut pyytää, esittää toiveeksi ja sitten saa niin kuin muut nähdä upeita suorituksia.